Joo, eilen tuli päivitys tähän peliin. Saatiin uudempi Volvo BNL. Kyllä se nyt keulastakin täältä yleensä näkee aika lailla. Eli näissä nyt neljä ensimmäistä on uutta ja sitten tuo alimmainen on se vanhempi malli. Täällä kun vie hiiren tällä, niin siinä on vaan VNL 860, 300 860. Tää tulee vuosiluku 2400, eli tää on nyt se vanha. Niin otetaan nyt tää uudempi. Ja mä otan nyt tarkoituksella höpöttään tämä, koska tässä on pari pikkujuttu, jotka mä haluan oikein kertoa. Kiva lisä tähän todellisuuteen, tai semmoseen niinku realismi, mikä se on. Nää rupee nää pelit ole pelottavan lähellä oikeeta, ei näin nyt tietysti ajokortti ihan vielä pysty ajamaan. Kuitenkin. Joo, säädetään nyt ensiksi nää istuimia vähän taaksepäin, rattia ylös, niin nähdään mittarit. Vois kai noita peilejäkin vähän. Noin. Eikö hetkinen? Ihan on se menikin tuon. No ei se mitään. Ups, meni liikaa. Lainaa mun sormet, ne oikein toimii täällä. Ihan sekaisin. Näin. Nyt kun käynnistetään moottori, niin katsotaanpas tota oikean puolen isomittari, eli nopeusmittari. Vihreä, keltainen ja punainen. Ja sama juttu, kun sammutetaan, se menee toisinpäin. En tiedä mitä, tää on varmaan joku kalibrointi tai joku mikä lie. Mut tässä näytössä no sitten, no siinä on kulutusmittari. Se nyt ei tietysti, no nyt se vähän heilahti joo. Se nyt ei tee mitään, sit kun laitetaan ajaa, niin se rupee liikkumaan. No tämäkin on kulutusmittari. Jäljellä oleva aine riittää 1133 mailia, eli sitä on 154 gallonaa. Siinä on lämpö ja öljy, siis lämmöt molemmat, moottorilämpö. Ylhäällä näkyisi oleva käsijarrupaine, alhaalla ilmeisesti sitten käyttöjarru. Tämä on kooste. Mikähän tämä on? Ei kukaan lähettänyt viestejä, voi voi. No kuitenkin. Vasen ylhäällä on ahtopainemittari. Tota mittari en tiedä, kun en ole rahtari. Sitten oikealta ylhäältä vasemman puolen on polttoainemittari. Toi on jostain syystä, täällä on Amerikka vehkeessä. Ja mitä enemmän kuljettaja painaa jarrua, sitä enemmän tuo mittari liikkuu näin. Mä en niin oikein ymmärrä, minkä takia tämmönen mittari on, mutta kai se sitten tarvii olla. Sitten tuo iso luo tietysti kierroslukumittari ja sitten vasemmalla alhaalla moottorilämpö, öljy. Oikealla käsijarru ja käyttöjarru. Ei kai tässä sit oikein mitään muuta ihmeistä. Eli ihan perusjuttu. Niin ja sitten tuolla MNE, eli meillä on käsivälitteinen. Vaihde on nyt vapaalla, ja kun mä pistän täältä, niin nyt siellä on kakkonen, kolmonen ja niin edelleen. Tuo E on kompassi. Sitten tuulilasissa näkyy reunas noita viivoja. Tää on siis, mikä se nyt oli, mä ymmärsin, että lämmitettävä tuulilasi. Niin mä sen nyt ymmärsin, näin niinku eurooppalaiset, en mä tiedä mitä he käyttää siitä nimitystä. Joihinkin malleihin on saatavana se vilkku tuohon pikkupeiliinkin. Tässä mallissa nyt ei ole. Sellainenkin on mahdollista. Millä tämä muuten mahtuu tästä?
Joo, tuolla tommonen hälyt, jota mä en ihan ymmärrä, miksi se nyt toimii. Se on muuten se toinen, mitä mun piti tässä kertoakin. Tiedä, onko se vielä vähän vaiheistua. Järkyttävä pitkä tämmönen. Muutenhan no, tää on Volvo, niin tää näyttääkin Volvolta, eikä ei siinä mitään. Hetkinen vai oliko tuo E, muuten se taitaa olla ajo-ohjelma ekonomi, joo. Millain tää nyt meni? Katsotaan, muuttuuko se, kun mä nyt käänny. Jos se ei muutu, niin sitten se on ajo-ohjelma, eli ekonomi tässä tapauksessa. Ei muutu, joo, eli se ei ole kompassi tässä mallissa, se on siis ajo-ohjelma. Täällä on taloudellinen valittu. Korjataan. Pitäisikö tässä olla tuo tolle puolelle? Joissa ajautuis tuo nyt tää kompassina toimii, että se näyttää väli-ilmasuunnan tarkkuudella. Tää olikin näköjään ajo-ohjelma tässä jo. Joka nyt tuossa näkyy ehkä jollain tavalla, niin tuo ylempi viiva liikkuu, ja nyt kun ei ole kaasua ollenkaan, niin se on tuolla nollassa. Nyt tietysti kun pysätään, niin se menee toiseen ääripäähän. Noin. Siellä on varmaan joku keskikulutus, 4,6. Jarru on vähän herkkä. Mikä asetus tuolla oikein on? Pelin asetuksissa siis. Täällä on kaiken näköisiä varustevaihtoehtoja. Tähän saa sitten niitä aeropakettejakin, että jos haluaa aerodynamiikkaa parantaa, niin niitäkin löytyy sitten, jos tämmösen nyt haluaa itselleen sitten tänne virtuaalifirmaan nostaa, niin sellainenkin löytyy. Jotakin tää vähän vaikuttaa. Tää on tämmönen tutun turvallinen Volvo. Tuolla nyt jos mä löytäisin pätkän suoraan, niin pääsis vähän lähemmäksi tota. Tuolla on kompassi tuolla ihan ylhäällä. Nyt se on N. Se on tuolla ylhäällä tuo trippimittari, 19 mailia, 20 mailia. Nyt on NVL, mennään Northwestiin. Eli kyllä tässä kompassi on tässäkin, mutta se oli vaan eri paikassa kuin mä olet. Nyt mennään länteen, West. Autot menee ohi, ei ole mitään, kaikki rauhallista. Mutta jos mä pistän vilku vasemmalla,
kuuluu tommonen hälytys, kun siinä on joku vierellä. Eli täällä on tällainenkin toiminto. Miksi tota no sit kutsutaan? Sillä on joku nimitys Suomessakin, mut kun en nyt muista. Osaan se tuli, että se on säädetty 60 ja siellä on se vihreä merkki, se nyt näkyy vähän huonosti taas, mutta tarttis kai zoomata taas vähän lähemmäksi. Jaha, tää meinaa hyytyy. Ettei mitään ihmeen jarrutestauksia sitten. Tosahan se nyt on, meillä on siis ekonomi, kymppivaihde, manuaali, niin sen vasemmalla puolella tuo vihreä tarkoittaa vakkaria ja 60 on se nopeus, johon se on asennettu. Asetettu, eikä asennettu, asetettu. Eihän täällä osaa puhuakaan enää mitään. Jännite 13,8. Eikö näin vielä käy 24 voltin järjestelmä? Siinä kun pelifirma teki sen suoran lähetyksen ja siellä oli Amerikasta vieraita mukana, niin jos en nyt ihan väärin muista, niin tämä Volvo on vuosimallia 2017, kun se nyt oli. Ei tää nyt ihan tämän vuoden mallia, mutta on tää nyt uudempi kuin se toinen. Tätähän on kans porukka odottanut jonkun verran tätä uutta Volvoa tänne. Pas tän olevinaan mutkikas tietä tänään. Täältä löytyy semmoista suoraa tuskaltaisuutta ulkokameraa. Tai voihan se ulkokamera ottaa, että ollaan saa siltapilaris. Butte. Mites toi englanninkieli, kun ei nyt muistu ihan mieleen, mutta jos tuosta ottaa en pois, niin onko se sitten takapuoli? But. Tästä tulee ne hyvin lyhyt video, mutta on lähinnä vaan, näyttää tämän Volvon. Ei ihan mennyt paloposti. Kauhean herkältä. 57 tonnia, mitä se nyt tekee? 30 tonnia, meikäläistä tonnia siis. Tää pysähtyy kuin seinää itse, ja tää ei nyt ihan oo kyllä realistinen. Tää on ihan Volvo.
Tässä näyttäisi olevan jotain niitä aeroosia nyt tässäkin mallissa. Suut. Eihän tuo ikkunalämmitys tietenkään toimi eikä sillä ole mitään merkitystä tässä pelissä, mutta se, että nuo vastukset näkyy tuossa, niin se on semmoinen pieni realismin lisä tähän peliin kuitenkin. Se saa ilmeisesti tuosta pysäköidystä autosta sen virhesignaalin, se ei olisi kai oikeesti pitänyt tuosta hälyttää, mutta no. Tää on uusi vielä, ehkä ne sitä vähän viilaa sitten. Sitten semmonen yhdistelmä, että tätä ei kukaan peruut, tai en ainakaan minä peruut, ei riitä taidot. Eli ajetaan suoraan, eli se on sit heti tähän. Älä nyt taaksepäin lähde valumaan. Pahasti. Mut siis tällainen tää on ihan tuttu ja turvallinen Volvo. Silleen tällä kertaa, ei muuta kuin seuraavaan kertaan, koska se sitten onkin.